Vittihuulet. Suuret juhlat. Esa ja Mika suunnittelevat ystävälleen Martille yllätyssynttäreitä. Mitä jos pidettäisiin oikein suuret juhlat? Hyvä idea, Esa. Pitää kutsua paljon porukkaa. Hoida sinä kutsukortit, Mika. Minä hoidan muut tarpeet, mutta pidetään huoli, ettei Martti saa tietää. Niin. Sittenhän koko yllätys menisi plörinäksi. Mutta missä on Martti? Hehehehe. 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 Kiva. Se oli jo 10. kutsukortti. Viimeinen koriste ja noin. Kaikki valmista. Ai niin, melkein jo unohdin. 2 lavaa kaljaa. Ei mitään poronkusta, vaan Karjalaa. Kiva. Kuulemiin. Mika, onko kaikki valmista? On. Vain Martti ja vieraat puuttuvat. Ahaa. Sieltä ensimmäiset jo saapuvat. Esa. Soita sinä Martille. Metsässä. Ring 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 banana phone, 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 ring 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 banana phone. Haloo. Moi, täällä on Esa. Tule kotiisi. Meillä on yllätys. Okei. Olen jo tulossa. Okei. Moikka. Ja kun Martti saapuu kotiin. Yllätys, yllätys. Onnea, Martti. The other day, what if cartoons got saved? They start singing praise in a whole new